Se meni just sinne, minne kuuluukin. Niin kuin vanhalta metsurilta konsannaan. No niin. Tää alkaa olla loppusuoralla, mutta ette arvaa minkälainen homma tässä on ollut. Kyllä tää päivä on ihan kuntosalissa käynyt. Täytyy sanoa, että on sitä ihminen hullu. Otan vähän vielä tuota elikaan. Mikä puuttuu tästä maisemasta? No, aitta on nyt sitten siirretty toiseen paikkaan. Nyt sitten tuossa kääntymispaikan toisella puolella.